nyt olisi aika taas taukojuupan, mutta tällä kertaa tehdään se parin kanssa. Eli nousepa ylös taas ja otappa itsellesi pari. Ja jos tulee pariton määrä, niin opettaja voi olla parina. Tai sitten voitte ottaa 3 henkilöryhmän yhden. Pistetään vähän musiikkia taustalle ja tehdään muutamat elvyttävät liikkeet. Eli asettukaa parin kanssa vastakkain ihan ensimmäisenä. Ottakaa käsistä kiinni siten, että on tukeva ote. Lähdetään tekemään kaivoliike. Eli vuorotellen mennään kyykkyyn. Näyttäisi täältä. Ja nyt pikkasen parin pitää tukea käsistä, olla tasapainoinen asento, että voi istuutua sinne taakse. Eli ikään kuin istut penkille. Tehkää muutama vielä. Selkä pitkänä. Ja katsot, että polvet ei mene varpaiden yli. Ja kerran vielä kummatkin tekee. Hyvä. Sitten vähän ravistele jalkoja. Sitten on käsien vuoro. Ja nyt tarkkana. Tulee pieni tämmönen käsisarja. Tää voi olla monelle tuttu. Eli lähdetään liikkeelle siitä, että viedään kädet reisiin. Läpsäytetään. Sen jälkeen yhteen. Sitten oikeat kädet läpsätään yhteen. Taputus välissä. Vasemmat kädet läpsästään yhteen. Taputus välissä. Kummatkin kädet yhteen ja alusta. Eli reidet yhteen, oikeet yhteen, vasemmat yhteen, molemmat ja alusta. No niin, jatkakaa. Ja saa nopeuttaa. Tehkää niin nopeasti kuin vaan pystytte. Ja jos menee ihan plörinäksi, niin ei hätää, kunhan liikutte. No niin, nopeutuu. Haasta kaveria. Noin, hyvä. Sitten vähän ravistelet käsiä. Sen jälkeen otetaan käsistä kiinni ja lähdetään venyttää selkää. Ja nyt tukeva ote, eli luota kaveriin. Vie peppu taakse, pidennä selkä. Ja anna selän venyä. Irrota lavat toisistaan. Ja pikkasen ojaa vielä edelleen taaksepäin. Nyt ei saa päästää irti. Hyvä. Sen jälkeen tuodaan kädet yhteen, eli rinnan venytys. 90 astetta hartialinjassa. Ja sit lähdet painaa vähän kaveria vastaan. Ja nyt täytyy taas keskustella siitä, että kuinka paljon. Eli nyt rintalihaksen, eli täältä pitäisi venyä. Niin kerro kaverille, että saako painaa vähän lisää. Juu, saa painaa. Saa painaa lisää. Pääsee, että venyy. Ja pidätte hetken. Ja vaihdetaan toinen käsi. Katsotte, että on samalla tasolla kädet. Ja jatkatte hetken vielä. Ja sitten viimeinen juttu. Pari kääntyy sinne eteen ja vähän hartiahierontaa, eli pikkasen möyhennät sieltä yläkropasta. Peukalo ja sormien väliin nostelet ylöspäin. Ja tässäkin kaveri voi kertoa, että miltä tuntuu, että saako painaa kovempaa vai pitääkö olla hellempi, miltä tuntuu Emmi. Ihan sopiva, ei tarvitse kyllä yhtään. Ja se pidetään tämmöisenä pienenä möyhennyksenä lopetusviimeistelmättä, eli sit voit lähteä sieltä rummuttelemaan hartioita
yläselkää ja toiselta puolelta sama juttu. Tämmöisellä tiukalla, mikä tää voisi olla, saksikäsi, tiilerikkomiskäsi. Ja sit vaihdatte toisinpäin. Kiitos. Hyvä. Eikö se ookin olla nyt paljon virkeämpi?